Valio Gefir tuhkimo. Mitä jos mä laulan teille pikkusen? La. Sanonko mä tuhkimo alkuun? Lähdetään retkelle. Enää oikeesti minun kengät nää haiseekin ihan. En laita näitä. Nyt ollaan matkalla retkelle ja meidän pitää vielä kaupan kautta käydä hakemaan kylmähyllystä meidän retkieväät. Tuo on koivu. Kyllä mä tiedän nää jutut. Siinä toinen. Olisiko niinku hauska, jos mä tulisin täältä? Olisiko maisemakuva? No ei ole. Mennään vaan. Mitäs sit täällähän oli jo heti tämmönen taukopaikka, että nyt kun ollaan päästy näin pitkälle, niin tämmönen välipala voi... päässyt edes vielä alkuun. Näin pitkälle ollaan päästy. Mä olin hyvin pöyristynyt tästä tilanteesta, että onko hän nyt ottanut inspiraatio näistä metsästä oravilta, että kuinka kaikki mitä säästän. En syö. Kyllä minä syön evääni. Mielestäni 100 metriä parkkipaikalta tai 150 metriä parkkipaikalta, niin se ei hirveän iso ero ole. Sanoin, että syön sinun eväät seuraavaksi, että jos jatkuu pään aukominen. Niin, no mähän vedin jo parkkipaikalla yhden tämmöisen, että melkein lähdin keulimaan, että toinen tänään. Mä sanoin, että mä löysin maasta tän ja mä aion viedä tän roskikseen, että tää ei ole minun. Nehän on vaan painona mukana. Sitten mulla on vatsa täynnä välipalaa ja kuulee energiaa. Ei, minä säästän nämä. Minä vien nämä eväät kotiin asti. Mä vedän sunkin eväät sitten. Mä syön sunkin eväät sitten.